2-0. Kolme nolla. Vaihto. 1-3. Neljä, yksi. Viisi, yksi. Kuusi, yksi. Vaihto 2-6. Vaihto 7-2. Tää menee varmaan tonne. Vaihto 3-7. Neljä, seitsemän. Vaihto 8-4. Yhdeksän, neljä. Vaihto 5-9. Kuusi, yhdeksän. Kymmenen, kuusi. Vaihto. Eräpallo. Erä Äijänen 11-6, 90 sekuntia. Thank you.
Pelataan toinen erä. Äijänen aloittaa. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Vaihto 2-3. Vaihto 4-2. Viisi, kaksi. Kolme, viisi. Vaihto 6-3. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Neljä kahdeksan. Vaihto 9-4.
Vaihto 5-9. Kuusi yhdeksän. Kahdeksan yhdeksän. Yhdeksän yhdeksän. Kymmenen yhdeksän, eräpallo. Erä Äijänen, 11-9. Kenttä 2-15. Pelataan kolmas erä. 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Nolla. Yksi
5-0. Vaihto 1-5. Kaksi viis. Kuusi kaksi. Kolme kuusi. Vaihto 7-3. Kahdeksan kolme. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme, erä ja ottelupallo. Vaihto 40. 3-0.